Moi taas kaikki te hyvät katsojat. Tänään meillä on vain yksi elokuva ja se on nimeltään Marjan paratiis, joka perustuu tositapahtumiin. Elokuva on suomalaista tuotantoa ja sitä on kuvattu Virossa sekä Suomessa. Pidemmittä puheitta katsotaan aluksi elokuvan traileria. Mistä on kysymys? Missä se luvattu maa on? Se on siellä Egyptin ja Babylonian takana. Mut nyt mennään ensiksi Helsinkiin. Salome on kumma nimi. Se on Raamatusta. Maria antoi sen mulle. Ai kuka Maria? Sun äiti? Ei, mut mä asun sen kanssa. Maria Åkerblom. Et sä tiedä sitä? Kaikki tietää sen. Mistä se on kuuluisa? Se tekee ihmeitä. Puhuu enkäntän kanssa. Mä oon ihan järkyttynyt nyt. Tällä on Marian lapsia. Sä nähdään, mitä täällä tapahtuu. Miksi sä puhut tommosia? Se on Herran enkeli. Sä oot mun lapsista mulle kaikkein rakkain. Tapahtumat sijoittuvat 20-luvun Suomeen. Maria Åkerblom on karismaattinen ja enkelimäinen johtaja, jota esittää Pihla Viitala. Maria on perustanut lahkon, johon kuuluu naisia, miehiä, lapsia, perheitä ja niin edelleen. Tunnelmat Kokkolassa kiristyvät siihen pisteeseen, että Maria kannattajineen johtaa lahkon jäsenet Helsinkiin ja siellä Meilahdessa sijaitsevan huvilaan Villa Toivolaan. Kuka tämä Maria sitten on? Öisin Maria vajoaa transsiin ja saarnaa seuraajilleen enkelin hänelle väittämää sanomaa. Marian uskollisimmista seuraajista on uskossaan kiihkeä teini-ikäinen Salome, jota esittää Satu Tuuli Karhu. Millainen ihminen on tuo salaperäinen Maria? Marian paratiisi on ohjaaja Zaida Bergrothin neljäs pitkä elokuva ja elokuvan ovat käsikirjoittaneet Anna Viittala ja Jan Forström. Mennään seuraavaksi leffan tekijöiden haastatteluihin. Kerro tästä viimeisemmästä projektista, miten pääsit ohjaamaan tai jouduit, miten se meni? No se meni niin, että 2014 tuottaja Daniel Kuitunen soitti mulle ja kertoi, että hän on perustanut tuotantoyhtiön yhdessä puolisonsa Kaisla Viitalan kanssa ja heidän pitkäaikainen haaveensa on ollut tehdä Maria Åkerblomista kertova elokuva. Ja Kaislan sisko Anna Viitala oli tekemässä näytelmää, samanaiheista näytelmää. Ja sitten tämän yhteydenoton jälkeen mä aloin ottaa selvää tästä Unisaarna ja Maria Åkerblomista, jota en tuntenut siis hänen tarinaansa aiemmin. Ja innostuin valtavasti. Hän oli musta äärimmäisen kiinnostava, ihmeellinen henkilö, josta kerrottiin niin monia eri tarinoita, että tuli sain tarve ottaa selvää tai luoda itse niin kuin oma teoria, että mistä mahtoi olla kyse. No Maria Åkerblomhan oli niin kuin tosi ristiriitainen henkilö. Siitä löytyy aika paljon dataa, koska se oli aikansa julkisuuden henkilö ja saanut erinäisiä tuomioita. Ja meidän sillä oli näitä seuraajia paljon, mitä mekin muun muassa saatiin tavata. Ja ihmisillä oli myös erilaisia mielipiteitä siitä, että millainen hän on ollut. Ja niin kuin todella laidasta laitaan, että tämän roolihenkilön tekeminen oli monella tapaa äärimmäisen kiinnostavaa, koska se on ollut niin rajaton ja äkkiarvaamaton. Ja kun siitä ei ole mitään jotain tiettyä selkeyttä. Mutta samaan aikaan se oli mulle henkilökohtaisesti sellainen haastava, että kun tämä on tämän Salomen kasvutarina, niin että Maria piti jättää yhtä, niin kuin mun piti tavoittaa rooli, koska näyttelijän on pakko tavoittaa itse se, mitä näyttelee, mutta jättää se samalla yleisölle tavoittamattomaksi henkilöksi. Niin kuin se oli niin kuin sitten oikeastikin. Ja se, koska yleensä taas lähtee sitä kautta tekemään roolia, että toivoo tietysti, että yleisö niin kuin pääsee tosi lähelle. Niin nyt piti sellainen päästä itse lähelle, mutta jättää se sellainen, että ihmisille jää elokuvan jälkeenkin se olo, että kuka se siinä oli. Isosiskoni Anna Viitala, joka on elokuvan Tonin käsikirjoittaja, niin lähti aikanaan tutkimaan Marian lahkoa ja haastattelemaan niitä ihmisiä. Niin siitä sitten innostuksena sain idean, että lähdetään kehittelemään Annan kanssa myös elokuvaa näistä
siitä marjasta ja lahkosta ja niistä ihmisistä. No oliko helppoa vai vaikea saada tämmöiselle elokuvalle rahoitusta? Prosessi on, etenkin mitä tulee aina, kun on paljon niin kuin materiaalia, niin prosessi oli sellainen, mä veikkaan, että se oli ihan niin kuin keskiarvo prosessille, tämän tyyppiselle prosessille, että me tosiaan 2014 aloitettiin, mutta rahoitus, kiitos vaan niin kuin Suomen elokuvasäätiölle ja Yleisradiolle siitä, että vaikka tämä on niin kuin meidän tuotantoyhtiön ensimmäinen pitkä elokuva, niin ja siinä pitkälti niin kuin painoi myös se, että me saatiin niinkin kokenut ohjaaja, kun Saida Bergerud tähän ohjaajaksi, niin päästiin kyllä prosessissa aika niin kuin hyvin etenemään, että ehkä niin kuin se hitain tekijä siinä oli siis, että mihin niin kuin rajataan käsikirjoitusta, että mitä, niin kuin, mitä me halutaan kaikkia kertoa ja mitä meidän pitää jättää tarinasta ulkopuolelle. Että se olisi ehkä se kaikista hidastavin tekijä tässä. Eli rahoittajien puolesta niin ei ollut suurempia ongelmia. Salome on nuori lastenhoitaja Lahkossa, eli hänen tehtävänsä on pitää pienemmistä lapsista huolta. Ja hänestä tulee tässä elokuvan aikana semmoinen Maria Åkerblomin oikea käsi ja luottohenkilö. Ja Salome ihailee Mariaa yli kaiken ja hän on oikeastaan rakentanut koko kuvansa rakkaudesta tai käsityksensä rakkaudesta Marian ympärille ja Marian varaan, että Mariassa yhdistyy monta asiaa, että semmoinen ihailun kohde ja sekä myös tämmöinen äitihahmo, jonkalaiseksi Salome Mariat kokee, koska Salome on itse orpo ja tullut pienenä tyttönä sinne Lahkoon. Mä esitin Maalinia, katutyttöä, joka tulee tuolta Lahkon ulkopuolelta ja sitten hakeutuu Salomen kautta hakemaan apua vähän siitä Lahkosta. Ja oikeastaan kiinnostuu Salomesta ja siitä ihmisestä ja sitten päätyy sinne Lahkoon hetkeksi aikaa elämään. No tiesitkö entuudestaan, että tällainen Lahko oikeasti on olemassa? Musta tuntuu, että mä oon vähän liian nuori. Sitten kun mä oon alkanut puhua tästä tutuille ja ihmisille vähän niin kuin vanhemmille, niin sitten alkaa kyllä kuulla, että ton Maria on ollut aika tunnettu henkilö. Ja tää Lahko on ollut tunnettu monille. Ja mullekin on kasvanut Munkkiniemessä, niin sitten periaatteessa olisi ollut aika lähellä. Mikä kammottava väkivallan vuo! Åkerblomia seuraakaan! Mä oon Jumalan asialla. Me ei saada puhua ulkopuolisille, se on sääntö. Osaatko sanoa syytä, että millä tavalla ihmiset ajautuu sinne? Mä uskon, että ihmiset hakee turvaa aika pitkälti. Että aika usein ne saattaa olla, niin kuin, että jos ne aikuisina lähtee, niin jotenkin tuntee semmoista suurta turvattomuuden tunnetta. Ja sitten niille tarjotaan se turva. Se on, niin kuin, se on pehmeä satama olla, mistä ei halukkaan lähteä. Ja sitten jotkut, kun ne syntyy siihen, niin kuin tässäkin on tämä Salomen tarina, että kun se ei tiedä mistään muusta rakkaudesta kuin siitä rakkaudesta, mitä sille on tarjottu siellä Marian kanssa. Ja sitten kun se kohtaa tämän Maalinen, niin yhtäkkiä sille tulee niin uudet ulottuvuudet sille, että rakkaus ja että on pyyteetöntä rakkauttakin, on olemassa jotain muutakin kuin tämä. Se on sille shokkia avartava kokemus. Oletteko sitä tutkinut ja katsonut, että mitä korkeampi koulutus, niin vaikuttaako se vai onko se niin kuin tavalliset niin kuin lähtee herkemmin mukaan? Ei. Tämähän on kiinnostavaa, okay. Että korkeampi koulutus ei suojaa miltään. Että kyllä näin. Itse asiassa Hannu Lauerman kanssa juteltiin ennen tämän elokuvan kuvauksia ja hän kertoi äärimmäisen kiinnostavia asioita. Et totta kai ihmisessä, helposti johdettavissa olevassa ihmisessä on se tietty sugestioherkkyys, jonka sitten tällaiset halukkaat manipuloijat ehkä tunnistavat. Mutta ei koulutuksella ja tämän asian kanssa tai älyllä mitään tekemistä. Aika mielenkiintoista. Eikö ole? Kyllä. No, millä tavalla näistä voisi sitten suojautua? Onko sulla joku lääke siihen? Mä en tiedä. Mä luulen, että et jos huomaa itsessä jonkun tällaiset, nyt alkaa jotenkin eristäytyä ja se kaikki huomio menee vaan siihen yhteen suuntaan ja sieltä tulee joko se niinku rangaistus tai kiitos, niin äkkiä vaan laajentaa sitä maailmaa ja olisi monien muiden eri ihmisten kanssa tekemistä. Tähän tapahtuu varmasti paljon siis parisuhteissa, perheissä, vaikka missä yhteisöissä.
politiikassa, missä tahansa. Eli en mä tiedä, voiko tältä suojautua muuten kuin, niin kuin pitämällä asia ehkä esille. Ihmiset voivat sitten tunnistaa, että okei, että saattaa olla, että minulla on juuri nimenomaan alttius tuon kaltaiseen seuraamiseen. Mitä sulle jää mieleen tästä? No mun mielestä tämä hirveän hyvin kuvaa myös tätä aikaa, että vaikka tämä sijoittuu vuoteen 27 ja sen ajan tapahtumiin, niin tällaiset teemat kuin vallankäyttö ja karismaattinen johtajuus ja ääriliikkeet, niin nehän on aivan tätä päivää ja ne ei ole millään tavalla aikaan eikä myöskään paikkaan sidottuja asioita. Mites tässä puhutaan aika vahvasti enkeleistä tässä elokuvassa? Ne uskotko itse enkeleihin? En ehkä enkeleihin sinänsä on aika... Mutta mä uskon kyllä niin kuin jonkinlaisiin ihmisen sieluihin. Musta on ihanaa ajatella, että kun joku ihminen kuolee, niin sit hänen sielunsa jää niin kuin elämään muissa ihmisissä muistoissa. Ja, että kaikki se, mitä sä oot tehnyt sun elämässä, kaikki se, mitä sä oot antanut toiselle ihmiselle, niin eihän se minnekään häviä, vaan että se jää niihin toisiin ihmisiin ja siihen ympäristöön, missä sä oot elänyt. Mutta mä en sillä tavalla... Vaikka musta on, mä en kiistä, että mä uskon siihen, että jotkut ihmiset voivat nähdä enkeleitä ja niin voivat uskoa niihin, ja mä en halua sitä kiistää. No eikä nyt yksi pieni tanssi syntiä. Sinä et minua petä. Etä. On hyvä, että elokuvan keinoin voidaan käsitellä erilaisia asioita ja tapahtumia. Minulle oli ihan vieras juttu tämä Marian tapaus ja oli valaisevaa historian valossa kurkistaa, mitä oikein on tapahtunut tuolloin. Ihmisiä kiinnostaa karismaattiset johtajat ja useasti he saavatkin paljon seuraajia. Siksi olisikin tärkeää hyvällä tapaa kyseenalaistaa lahko tai salaseura tai klubi tai mikä vaan, jos satut kuulumaan tällaiseen yhteisöön. Marian paratiisi -elokuvassa ihmiset elivät suljetussa ympäristössä ja Marian kyseenalaistaminen ei tullut kuuloonkaan. Elokuvan näyttelijät hoitivat roolinsa hyvin ja uskottavasti. Marian rooli ei mielestäni kuitenkaan päässyt sille tasolle, että hän olisi ollut lahkolaisille se Jumalasta seuraava. Välillä tuntui, että elokuva polki paikallaan ja pitkästymisen tunnetta ei voinut välttää. Jos tähän tarinaan olisi saatu upotettua kutkuttavan jännittävä juoni, jossa katsoja olisi oikeasti tuntenut jännitystä, olisi se pitänyt katsojan paremmin valppaana. Tapahtumat ikään kuin lipuivat eteenpäin ja minua häiritsi jonkun verran se seikka, että tapahtumat sijoittuivat Helsinkiin, mutta kuvauksia oli tehty myös Virossa. Annan Marian paratiisille 2 tähteä. Kiitos taas hyvästä seurasta. Siinäpä sitä oli tarinaa taas tällä kertaa ja tarinat jatkuvat taas ensi kerralla suomalaisella leffalla Diva of Finland ja ehkä on myös muitakin leffoja tarjolla. Ensi kertaa. Moi moi!